No, se lo rinunco la tumbe car. Io anche sui, ma in mia noi si, ma in mia Niinkin siilyylin ja kuja minne juruvaar. Ja jäällä pääsee ovelta jäämään. Si. Sikä on levennu. Tämä musuva. Aki darle vuelta. Mä fioin nyt. Puhu itkön sämmöä. Älä. Mä mahtuu. Sari taavliin kardoa. Lene pärjoa. Muy cerca para él seguro, cuando lo enfoca la cámara. Ajá. Neked van jó.